Eli nyt ollaan sitten niin autolla saavuttu niin Ailikas-tunturille, joka on tässä ihan Utsjoen keskustan lähellä. Vajaa kilometri sinne, kun lähdetään Nuorgamiin päin. Täällä on tosiaan, että pitää 5 € maksaa sellainen tienkäyttömaksu. Niin se oli jyrkkä sellainen hiekkatie, ettei minun oikein, kun ei ole neliveto, niin saada kunnolla pitoa. Että täällä on tällainen ilmeisesti TV-radiomasto. Niin korkeutta mä sain oman puhelimen mittauksella niin 334 metriä. Eli mä sanoinkin, että onko tää nyt sitten joku vauvatunturi näissä niin maisemissa. Täällä pääsee jo vähän makuun, minkälaista on. Kyllä mä suosittelen, että niin ottaa sellainen 700-800 metriä sellaisia tuntureita, itse kiipeä rauhassa sinne, niin silloin pääsee kunnolla nauttimaan siitä tunturivaelluksesta. Kiva päiväreissu lähtee niin ja ottaa eväät mukaan. Tuolla näkyy suoraan edessä niin Tenojoki, joka menee kohti niin Norjaa. Täällä ei ole nyt ruuhkaa tällä hetkellä. Kuitenkin vähän alkaa olemaan se sesonki ohi. Niin eikä näy porojakaan tässä. Ihan tuossa Utsjoen keskustassa oli 3 pysähtynyt niin siihen kaupan eteen. Niillä ei ole kiire mihinkään. Tällaiset näkymät. Nythän on mukava keli vielä näin lopuksi, niin vaikka on navakka tuuli, mutta se on tosi lämmin, että niin on sellainen 25 vajaa lämmintä. Keskiviikkopäivään mennään.